missä me ollaan, mitä me tehdään ja miksei mennä pois. Ollaan jossakin keskellä Kaamasen jänkiä ja varmaan mennä pois sen takia, kun joku yksi suunta pois täältä, mihin ollaan menossa, eli eteenpäin. Kongalla on vissiin poroja ja hirviä. Kalastetaan välillä. Joo, tossa näkyy ensin hirvi ja sitten näkyy poro. Hirvi oli meille vähän liian nopea, tai kamera miehelle liian nopea, mutta poro on kerkes saada kontakti. Otetaan eteenpäin seurasta. Kyllä. Villi ja Vapa-sarjassa teen kalaretkiä eri vieraiden kanssa retkikohteiden vaihdellessa Etelä-Suomen erävesiltä aina pohjoisen jylhiin tunturimaisemiin saakka. Sarjaa lähtivät mahdollistamaan ottipeleistä ja välinepuolesta huolehtivat Rapala ja Finlandia Uistin, laadukkaista kalastusvaatteista ja varusteista tunnettu Grundens sekä Suomen vapaa-ajan kalastajat, jolta kuullaan jokaisessa jaksossa teemaan liittyvä tietoisku. Näistä kalaretkistä syntyi Villi ja Vapa-sarjan toinen kausi. Tervetuloa mukaan seikkailuun. Ja video laulaa. No niin. On reissu ensimmäinen siika siiman päässä. Vitsi kun en ihan ollut niin kun hain kuvauspaikkaa. Joo. Mikä? Maailman isoja on ihan nätti kuitenkin. On joo. Pääsinkö me... Tehdään ehkä tämmönen... Onko se Lapin miehen rantaa tosta? Se oli nimenomaan. Tää vitsi. Paska. No mutta... Ensimmäinen siikatapahtuma kunnolla. Joo, ei se ole helppoa päästä tohonkaan vaiheeseen. Ei. Ehkä ota sen haavin tänne nyt mukaan. Ei siikaa vielä. Ei siikaa vielä. Metsästys jatkuu. Siika on vähän semmonen kala, että varmasti samalla hetkellä kun nousee ylös tästä joesta, niin alkaa pintamaan tuossa 3 metrin päässä, eikä päästä taas puoleen tuntiin lähteä minnekään. Joo, me ollaan saatu tässä nyt tehty lähtöä 50 kertaa. Joo, ei millään. Ja nyt lähdetään, nyt on viimeinen kerta. Tossa ei näyttäisi olevan kiviä. Kohtaa se meille selviää. Todennäköisesti jos siinä on kivi, me siihen osutaan. Tämä on kyllä teemana näistä kohdista. Oho! Oho, meinas Papala. Nyt mennään kivää vähän sivusta. Siinä tuli jo kunnolla vettä sisään. Pitää luonnostavolla heittää paata. Juu. Näyttää tästä vasemmalta nyt, kun tuo... Tuolla näkyy ihan alhaalla tommonen topparikivi, niin varmaan me mennään taas sen päälle. Mutta tähdätään oikealta. Eikö mistä me tähdätään? Tähdätään, joo, ehkä vähän tuosta oikealta. Hyvin tuli. Piti vähän katsoa, ettei Vapa jää matkalle.
Siinä oli ehkä isommat kuohut tähän mennessä. Joo, siinä oli semmonen ihan selkeä niinku... Joo, kyllä. Että vähän huomasi, että niinku paatti meni silleen Joo, tää on hauska kun tää reuna mutkalla. lötkösti. Naapuripuolelle puska. Oliko hyvä? No, lupaavaa. Sieltä napsatti drone-lennätyksen aikana hieno tärppi, mutta Joo. se on tällä kertaa haakerit. Kohdekala on vähän väärä, mutta ihan kyllä mahtava tapahtuma silti. Säilykö lottu? Säily. Säily lottu. Haukikin. Eikä ole muuten vinkeän värinen lottu toi. On kyllä, joo. En ole tämmöistä värisestä aikaisemmin nähnyt, mutta ilmeisesti toimii ihan hyvin. Joten kuvasta näkyy. Semi ahdistava näkyy, kun katsoo tästä sun reittä. On niitä voi. Se on hyvä kalapaikka, ettei vähän kärsittävä. Tuolla muuten kävi siikapinnassa heti tuossa melkein rannassa. Sille, että tästä saa rannastakin pintoilla aina katsoa siihen. Tämä ruoka on vielä pussiruoka ja seuraavalle säästellään kalat. Sitten on herkkuruokka. Nyt on vaan polttoaineesta. Mahtavaa, kun sen verran jyrkkä rantapeikka ei pääse tänne veden puolelle. Siinä on koko ajan. Olin syömässä ja kaikissa rauhassa ja täällä huudettiin isoa harria ja haavia. Nyt ollaan spoteilla. Nyt ollaan poteella. Vittu, on kyllä komia kalaa täällä. Ihan tosta pikkuliruvirrasta pinturia heitin siihen keskelle virtaan. Mä itse asiassa katoin äsken, kun mä kävin tosit siinä pinto joku. Joo, kyllä. Mä katoin kättiin sitä pintoa. Oi, hieno. Oi, come on. Päästään kuvaamaan teikäläistä. Kyllä tässä reissun luonne on tänään muuttunut ihan vain jonkun verran. Kyllä. Aivan mielettömän hieno. Joo. No meillä on ruokakala vielä huomisellekin nyt verran. Tää on mieluinen tapa niinku lähteä kuin selänne makuulta, kun joku huutaa, että nyt on iso kala kiinni. Ei muuten ole mitenkään pieni harjasto. Hei, come on.
Se tapa kaveretaan eri pois ja laittaa mitään sinne. Muuttu muuten keli tässä syömisen aikana. No muuttuu ihan joo. Äsken sato vähän vettä ja nyt on taas ihan kesä. Kyllä. Syvälle oli ottanut. Onko veikkauksia? No siis onhan toi nyt niin kuin... No kyllä se ainakin 50 päälle menee varmasti. Joo. Minä sanon 5-2. Katsotaan. Sieltä ja... Onko 5-3? On ainakin 5-3. On ainakin 5-3. 5-3. Kyllä. Nättiä. Ai että. Kyllä meillä reissuloinen muuttuu vähän. Ei se turhaa leukoja loksuttanut, kun se meikäläisen kutsui tänne päin kalaa. Kyllä vaan. Pakko nyt pieni paine oli jo tuossa aikaisemmin, että ei nyt voi mennä herra jumala näitä kesän ensimmäinen reissu eikä juuri mitään tapahtumia, mutta niin se vielä muuttuu. Ja se semmosen sait. Tämmösen sain joo. Tää taitaa olla itse asiassa tasoissammin kesän isomman perhoharrin kanssa. 5-3 oli kanssa, mikä toi sulla aloituksessa. Ja kyllä nyt on, että tää tuntuu vähän paremmalta kuin se ensimmäinen. Kumia puri. Hienot sävyt tossa On joo. selkäävässä. Ja on se vähän elämää kanssa nähnyt, kun on pieni vekki tullut. Niin muuten puri. Johonkin. Siihen Nyklun käddikseen, mitä me koko päivä uittani on heikkuttanut, mihin ne siihen tippuri. Testataan, että onko miten terävä veitsi Oskarilla, että mennäänkö läpi tämmösen harrin panssarista. Tuntus menee. Se on, kun sä otat niin isoja harjuksia. On ne kyllä nyt ollut kovassa. Mutta jo nyt ollaan tosiaan semmoisessa paikassa, että täällä ei kalastuspainetta ole käytännössä ollenkaan. On todella haastava kulkea tänne, tuossa isot jänget ympärillä ja teitä ei mene lähimain. Käytännössä niin vesiteitse ainut mahdollisuus tulla. Eikä täällä meloijia ole kesän kohteen ehkä niin 1-2 sonmilla laskettava määrä. Ja vaikka tämmöisiä isoja harjuksia mielellään kyllä säästisikin, niin nyt ollaan semmoisessa paikassa, että täällä kyllä kestää ottaa niin vähän kalastuspainetta. Ja kuitenkin elinvoimainen harjuskanta tässä joessa. Kameralle, kun siinä on melko hyvä pala. Leimahtaako? Leimahtaa. Kun vähän näyttää liekkeen, niin se on tulessa. Tällä se puoliksi silti. Tai 3 jossain. Niin se vaan punainen liha meillä pannulla paistui. Niin kuin oli suunnitelmissa. Joo, se oli sulla suunnitelmissa, sanotaan, että mulla oli usko koetuksella siihen. Mä tiesin, että voi osua kohdalleen, mutta en ehkä... Meillä tulee vähän liekitettyä taivaan. Oho. Äsken oli liian kylmä pannu, nyt on jo vähän liikaa. Kuuluu asia. Niin ei ollut itellä niin kuin kaikkein korkeimmalla odotus. Että jotain saadaan, mutta se, että saatais vielä taimen, niin se oli aika hieno kruunu. Joo, voin ehkä myöntää kanssa, että ei tää nyt välttämättä ihan jokapäiväinen juttu ole.
Mitäs meillä tänään valmistui? No tänään meillä oli ruokalistalla tilattuna 3 kalalajin ruoka. Ja me oltiin sen verran hätäisiä, että me syötiin ahveni ja sitten se pikkuharjus tuossa jo paistellessa. Niin tehdään tää varsinainen kattaus tästä taimenpileestä. Molemmille 1 puolikas. Sitten meillä löytyy täällä raikasta itse kasvatettua perunaa, eikö näin? Joo, totta kai. Siihen voi laittaa voita kylkeen, mutta koska itse en tykkää, niin en laita. Vähän eilistä tomaattia siihen väriksi. Rukolaa löytyy. Sitten ihan viimeinen pikkusilaus tänne kalaan. Ja sitten ruokajuomana meillä on raikas Kaamasjoen vesi. Ja saa maustaa lisäksi haluamallaan tavalla, mutta koska mä haluan nautiskella taimenen aikalaina niin kun sellaisena, niin ei laiteta muuta tähän munannukseen. Erittäin hyvä. Se kuin bon appétit. Bon appétit. Veikkaan, että maistuu. Veikkaan, että maistuu. Entipurasu. Joo, maistuu. Jos ei ihan väärin, niin alkaa aika nätti usva olla tuolla koskessa. Ei siellä oli kala. Onko kerrottu? 2 kalakontaktia sai, mutta... Joo. Ei vitsi. Se kävi katsomassa. Sekin äsken just ennen kuin tulit, niin pinta ihan hyvä, mutta... Ei se käynyt kuin kerran. Tämänkertainen tietoisku koskee taimenen kalastuksen sääntelyä. Taimenen pyyntimitathan vaihtelee eri puolilla Suomea, mutta minkälaiset on kalastusasetuksen mukaiset pyyntimitat tuolla Ylä-Lapissa, missä mekin tällä retkellä Samun kanssa kalastetaan? Lapissa leveyspiirin 67 pohjoispuolella rasvaeväleikatun ja rasvaevällisen taimenen alamitta on 50 senttiä. Tähän alueeseen kuuluu myös tämä Ylä-Lappi ja sen kunnat Inari, Utsjoki ja Enontekiö. Yleiseen taimenen pyyntimittaan on poikkeuksena tälläkin alueella paikalliset taimenkannat, niin sanotut tammukat, jotka esiintyvät nousuesteen yläpuolella purossa tai lammessa. Niiden ylin pyyntimitta on kalastusasetuksen mukaan 45 senttiä. Kalastajan on usein vaikea tietää, onko juuri kalastuskohteena olevan pienen puron osalta pyyntimitta vähintään 50 senttiä vai enintään 45 senttiä. Ratkaisu löytyykin usein alueelle myytävän kalastusluvan lupaehdoista. Esimerkiksi Kaamas- ja Kielajoen osalta Metsähallituksen lupaehdoissa on kaikille taimenille säädetty alamitaksi 50 senttiä. Tällä alueella onkin selvää, että kalastaja ei voi ottaa virtavesistä sitä pienempiä taimenia. Onko taimenella joku rauhoitusaika, jolloin sitä ei saa kalastaa, esimerkiksi tuolla Kaamasjoen alueella? Taimen on Kaamasjoen alueella ja yleensäkin virtavesissä rauhoitettu syyskuun alusta marraskuun loppuun. Tämä on myös kirjattu kalastusasetukseen sekä Metsähallituksen lupaehtoihin.
valkoiset siipitäplät. Joo. Oi vitsi, se on hienon näköinen. Älä mene piiloon. Viimeinen retkipäivä alkanut ja tämän päivän suunnitelma on vähän samanlainen niin kuin eilen, eli ei ole tarkkaa suunnitelmaa. Kyllä. Mennään hyvännäköisiin kalapaikkoihin ja otetaan kalat pois. Ja lopulta päädytään loppupisteeseen. Loppupisteeseen. Keskelle sivistystä. Ois se komea tänäänkin vielä joku kala tässä Ois. Melonan yhteydessä tartuttu. On meillä vielä ihan hyvinkin potentiaalisia oloisia paikkoja jäljellä. Saattaa se yllättää. Ai, komea! Päästään asiaan ytimeen. Mennäänkö tuolta nyt? Siitäkin selvitti. Joo. Tää oli muuten lähimpänä. Minun tällä kumiveneuralla on kyydistä. Okei, niin sulla oli siellä. Joo, tuo edelleen kohta. Tuossa oli vähän semmoinen. En tiedä onko ihan ideaali viehevalinta tähän kohtaan, mutta No, mä laitoin ton hakan nyt vaihteeksi, katsotaan. kato. Se kun vavalla uittaa, niin ei sekään. Tai vapaa pitää pystyssä, niin ei se kovin syvälle pääse. Joo. Aika hyvää se tulee tuossa pinnassa. Joo. Joo, siinä näkyy joku kala pinnassa käyvän. Joo. Sen perässä vähän heitellään, mutta siellä voi muitakin tietysti olla. Ei ole tää reissu päästänyt virvelimiestä liian helpolla. Ei oo kyllä. Virvelillä kun ei oikein voi niinku pintaa perhoa heittää tai ei niinku vastaavaa. Niin on ollut kranttuja näitten. Se on kyllä sitten, jos nuo kalat on niinku hyönteis ravinnolla ja aktiivisia pinnasta, niin Niitä ei kiinnosta, vaikka siitä menee miten herkullisen näköinen vaappu vierestä. Oi kala, kävi kalakin. Vitsi. Ei välttämättä ollut iso, mutta kun ei ollut niin selkeä tärppi, niin ei vielä. voisi kuvitella mistä, että ei tuohon vieheessä ihan mahdottoman pieni tiski. Viimeisellä etapilla. Joo, ei ole enää mahdottoman pitkä matka. Tää on tämmöstä suvantoa käytännössä loppuun asti ja sitten on vielä Tuurukoski, mikä on semmonen ehkä jo yksi vuolaimista koskista. Siinä on mukava muutama hyppyri, missä kyllä varmasti löydetään tässä ne oikeat kivet. On kala. Siihen bingoon vai? Mulla tuli jotain pikkukaloja perässä. Joo, niin mä kuulin. Samu heittää painotettua bingolippaa. Siihen näyttää nyt napsuvan.
Joo. Mä oon heittänyt vaappuja. Mutta nyt näyttää siltä, että Bingo pieksee hakaa tällä hetkellä. Se on kyllä, se lippa näyttää nyt niinku. Joo, mut siihen tulee noita. Okay. Niin onkin pieni taimen. Ei tää nyt meillekään mikään varsinainen selviytymisretki on ollut, mutta arvaan mikä on tän retken todellinen selviytyjä. No. Tää on mun kahluukenkä. Vaikka niin epäiltiin, niin kaikesta huolimatta ja pikku virityksellä, niin se on pysynyt yhtenä kappaleena. Vaikka hieman jo hengittää. Voi olla, että seuraavalla retkellä on jo toiset kahluukengät. Mut monta vuotta on palvellut, aika paljon paikkailtu ja liimailtu, mutta nyt ehkä aika päästää nämä kenkävanhukset niin eläkkeelle. Mutta kun vähän jesariaako vaan, joo. Pitäisikö torissa myydä? Joo, kyllä. Kuin uusi. Mulla oli tosiaan viime kesänä kahluuvarusteiden osalta päivityksen paikka, nimittäin kuten näkyy, niin noi kahluukengät oli kirjaimellisesti loppuun kävellyt, ja pitkään palvelleissa kahluuhousuissakin alkoi olla enemmän paikkaa kuin alkuperäistä saumaa. Uudet kahluuhousut ehdin saada Grundensilta ennen tätä Kaamasjoen reissua, ja ne sai ensitestinsä tällä vaelluksella ja näkyy siis mun päällä jo näissä jaksoissa. Mutta kahluukengät ei vielä tälle vaellukselle ehtineet. Onneksi vanhat kengät jaksoi vielä sinnitellä kutakuinkin yhtenä kappaleena reissun loppupisteelle saakka. Nämä seuraavat kampennostot, samoin kuin sarjassa nähtäviä muitakin väline- ja viehennostoja, on koottu tarkemmin sivulle vapaalajalalla.fi/villiavapa, mistä löytyy myös sarjan arvonnat. Sieltä kannattaa käydä tutustumassa kamppeisiin tarkemmin, mutta esittelen tässä lyhyesti muutaman poiminnan sarjan yhteistyökumppanin Grundensin varusteista ja vaatteista, jotka mulla oli viime kesän reissuilla aktiivikäytössä. Mulle kalastusvaatteissa ja varusteissa tärkeintä on se, että niihin voi luottaa, erityisesti silloin kun ollaan vaellusolosuhteissa tai haastavissa keleissä. Rankkasateessa sen vedenpitävän takin toivoo todella olevan vedenpitävä, eikä kahluhousujen sauma voi pettää silloin kun vihdoin on saatu rinkkaselästä ja päästy uittamaan vieheitä tai perhoja. Mitä kriittisempiä, mitä isommalla käytöllä joku kampe tai vaate on, niin sitä tärkeämpi on valita laatua. Parhaimmillaan kamppeet kestää käytössä vuosi toisensa perään, ja joissain tapauksissa ne voi olla jopa niin sanottuja loppuelämän hankintoja. Grundensin ytimessä on laadukkaat ja viimeistellyt, hyvin päälle istuvat vaatteet. Ne on suunniteltu kestämään kovaakin käyttöä ja pitkiä kalastuspäiviä keliolosuhteiden vaihdellessa. Grundensin kahluhousut on tosi kulutuskestäviä, mutta silti hengittäviä, ja niitä löytyy muutamassa eri hintaluokassa. Nämä kahluukengät, jotka sain siis myöhemmin perästä, on kestävät ja hyvin jalkaan istuvat testivoittajakengät. Jos mulla on ollut kahluukengät vaelluksella matkassa, niin ne on toimineet myös vaelluskenkinä päiväretkillä, eli on tullut käveltyä pitkiäkin matkoja kahluuvermeet päällä. Silloin kenkien tulee paitsi kestää kulutusta, niin myös tuntua mukavilta jalassa vielä illalla leiriin palatessakin. Näillä villi- ja vapareissuilla, samoin kuin muillakin viime kesänä kuvatuilla reissuilla, mun päällä näkyy aika usein myös tämä ohut huppari, josta tuli yksi mun lempparikalastuspaidoista. Tän tyyliset ohuet hupparit on tosi hyvän tuntuisia päällä mukavan materiaalin ansiosta, ja tällainen paita on usein just sopiva välimuoto Suomen kesään teepaidan ja paksumman paidan väliltä. Ohut huppu on myös hyvä lisäsuoja auringolta ja ötököiltä. Syksyn retkillä mulla oli käytössä lisäksi Downrigger-puku. Gore-Tex-kalvoinen puku on täysin vedenpitävä ja kevyt, mutta materiaali on silti kulutustakin kestävää. Itse tykkäsin erityisesti puvun viimeistellyistä yksityiskohdista, kuten kiristetyistä vedenpitävistä hihansuista, joiden vuoksi ei pääse kastumaan, vaikka käden laittaisi veden alle tai kädessä olisi märkä hanska. Tässäkin puvussa olevat ikoniset oranssit henkselit on tullut somesta bongattua aika monen kalastajan päällä. Mutta vaate- ja varustennostot löytyy tosiaan tarkemmin tuolta sivulta vapaalajalalla.fi/villiavapa. Käyppä sieltä tutustumassa. Nyt on se hetki. Nyt saa teräyttää. Nyt saa luvan kanssa teräyttää. Oissa se hieno.
Oikein mosauttais. Kala. Oh. Kumpis se on? Ei kun pieni harjus. Ja noi pienet harjuksetkin näihin vaappuihin iskee. Siinä oli yksi kivi. Ai nyt jäädään pahasti. Pysytkö? Ai et. Oi varo. Kaikki ok? Kaikki ok. Nyt pitää saada käännettyä väkkiä. Yksi pullo lensi matkasta. Se oli pieni tappia tuohon. Oikealle pitää päästä, tuolla on kiviä. Tää on ihan hyvä linja. Ootko kyydissä? Oot. Oo, kyllä. Pelaläpy. Siinä oli yksi mun hurjimmista laskuista. Joo, siinä oli kyllä nyt jo ihan meininki. vähän se on pehmeänä, mutta ei nyt vielä pahasti. Mitä meillä tänään valmistuu? Huonosti fileutua harjusta. Kaikki olosuhteet. Eilinen 53-settinen harjus. Siinä on ihan kelpo luonnos vielä tälle päivälle. Aletaan lopettelemaan seikkailua. Viimeiset harrit tässä mutustellaan ja sitten pieni melonta vielä tonne autolle päätepisteeseen. Hieno reissu on kyllä ollut. Säät on suosinut, upea joki ja jotain saalistakin tuli sieltä. No, ei ole kyllä ollut valittamista juuri missä. Saalista ehkä tällä kertaa laatukorvas määrän, mutta sitten toisaalta ne hienot isot kalat on yleensä se juttu, mitä muistellaan jälkeenpäin. Että ei niinkään, että semmoista keskikokoista on tullut paljon, vaan että mitä hienoja isoja onnistumisia. Jep, ne onnistumiset mitkä tuli, niin ne oli kyllä hienoja. Ainakin omassa kategoriassa meni kyllä semmoiseen ikimuistoiseen kategoriaan. Joo, on kyllä sama homma itsellä. Sen verran saa tehdä töitä noiden eteen. Kyllä. Tästä on hyvä meikäläisen jatkaa seuraavalle retkille. Kiitos paljon. Kiitos, että tulit. Seuraava jakso ilmestyy taas viikon päästä ja sitä odotellessa muista käydä osallistumassa arvontaan ja poimimassa samalla viehe- ja varustevinkit tuleville kalareissuille osoitteessa vapaalajalla.fi/villi ja vapaa.
Joka jaksossa aukeaa siis aina uusi arvonta ja arvotaan uusi palkinto. Ja sarjan pääpalkinto arvotaan sitten kevään viimeisen jakson jälkeen. Erityiskiitokset lähtee reissuisännälle Samulle upeasta vaelluksesta. Ottakaahan Pohjoisen pojan retket seurantaan Instagramista nimellä Mie on Samu.